Se on ihan fiksu. Joo, no se ei oo mikään yllätys. Oikein menee, oikein menee, oikein menee, Eppu! Oikein menee! Okei. Okay. Ainakin kaksi. Kaksi tulee oikein. Okei, okay, selvä. Kyllä se varmaan se kiväärikaveri lähti ainakin sinne. Silloin niin hyvä lääni ampu tuot. Kun se löytävä tuossa liikkuu yksi. Tuossa noin puskas. Mun täytyy vaan katsoa, että mä en ammu äijää satana. Kyynärpäähän tai jotain. No ihan suoraan tuolla meni niinku. Tuossa puskas näkyy, että joku liikkuu. Kyllä sieltäkin pääsee, kun kiertää tarpeeksi kaukaa, vaan kun tästä avoimelta ei kannata. Tuli sieltä yksi kuula. Joo. Oikeat kiers ainakin kaksi. Voi olla enemmänkin. Kyllä sinnekin mun mielestä lähti joku. Ja se on melko varmaa, että ne vasemman lähtee, että kiertää tuot kaukaa. Ei, joo, ei tosta edestä kauheasti kannatakaan. Yleensä. Joo, kuulostaa hyvältä. Hyvä. Pelkästään seisomalta liivin kanssa tulee kauhean hiki. Oi, oi. Nyt otti kyllä sen niin kovaa flänkkiä. Joo, kyllä ne vetää se, että jostain ympäri mennään. Katelkaa niitä sivustoja ja selusta. Täällä ei näy ketään täällä edes, ne menee ympäri nytte. Joo. Joo. Famous last words. Se tuli muuta aika hyvin. Mä en kurkkaa kato sitä. Joo. Se oli aika hyvin, jos se sai tosta ammuttua tosta niinku tosta reiästä. Kuval se muuten mönkii. Lähti haneen. Joo. Lähti haneen, kun toi. Se ei pystynyt olemaan siinä. Puskas. Nyt tulee oikeas. Hemppukin tippu. Noin siis tässä. Se on kyllä paha, jos joku niistä on tuolla. Ja äijät ampuu tonne ja sit niinku tuolla toi kivääri. Joo. Se oli tosi yhdessä. Älä näytä itsestäsi liikaa, jos se pääsee ampumaan sieltä jostain. No nyt tippu Anttikin. Jotakin se pommittaa täällä. Ilmeisesti tota
Ei tuolla, liikkuuko tuolla joku? Tuossa liikkuu yksi. Tuossa. Mihin se meni oikein respaamaan toi kaveri? No en tiedä. Se käveli vähän hassusti tonne. Ja tuolta josta ampuu. Tuolta. Minä olen kuusen juuresta. En tiedä osuinko siihen. Saatoin osua. Kaks pois. Mikko! Joo! Selästää päin ja tulemaan! Okei! Joo, mä sain kaks tonne. Mä tuun sinne. Pakko tulla pois tuolta, kun tuolta tulla kuulaa. Oi oi. Mä tuun koppeeseen sisällä. Joo. Joko. Joo, mä käyn kattomassa tuolta aiempaa. Joo, okei. Okay. Nää tyypit ottaa tossa, onks se vitostyökki tulta? Joo, selvä. Joo, ampu tuota alempaa. Mulla on hyviä, että ampu tuota alempaa.